niin, hyvä. Tässä oli, että aloitetaan lehdistötilaisuus, ottelusta Tappeen urheilijan Imatran palloveikot. Ja voisiko sanoa, että tämän kauden yksi mielenkiintoisimpia pelejä nähtiin tänään Miiluareenalla. Taistelua oli puoli ja toisin ja tietenkin kotijoukkueen kannalta mikä makeinta, että sarjapisteitä tuli sitten 3 kappaletta ensimmäistä kertaa tälle kesälle kotijoukkueen laariin. Elikkä lopputulos 2-0 kotijoukkueelle, jaksot 5-4 ja 2-0. Ja täällä on ykköspalkitut sekä pelijohtajat paikalla ja aloitetaan vaikka ykköspalkittujen puheenvuoroille ja vieraista. Tuomas Jussila kokkasi tänään ykköspalkinnon 2 tuotua, 7 kärkilyöntiä 9, eli varsin onnistut iltapuhde Tuomaksella. Mitäs Tuomas on itse pelissä? No joo, ensimmäinen jaksohan oli semmoista niinku kissa- ja hiirileikkiä siinä. Ja välistä toinen oli keulilla ja sitten vähän niinku käytiin ahistelemassa siinä, mutta sitten ei kuitenkaan saanut. Meillä on vähän tupannut tällä tavalla nämä juoksunpelit ollenkaan, jotka on käännetty niitä. Ja toisella jaksolla sitten valitettavasti, että se rupeaa pikkusen miehiä nyt kutumaan joukosta, niin kyllä se kieltämättä niin pikkusen hankaloittaa tuota sisäpelin pyörittämistä. Mutta, eihän nyt tuolla 9-3-tilanteella niin kovin hirveältä pysty odottaa. Nämä ei saa kaverin keulaa yhtään kiinni. Siihenpä se nyt ratkesi. Kiitoksia. No sitten kotijoukkue. Ykköspalkittu Severi Piispanen, 4 tuotua, 7 onnistunutta kärkilyöntiä 8. Mutta varsin hyvä saldo myöskin Severin sarakkeissa. Kerropa Severi omat näkemystä käynnistä ottaa. Joo, tää on nyt ensimmäisen 4 peliä, mitä on haettu pitkän aikaa. Varsinkin eka jakso, jolta lyötiin hyvin palloa väliin. Toisella jaksossa tarvittavat juoksut ja ulkopeliä tänään hyvää. Oli kyllä tärkeä voittanut tommosen itken. Avaatko hieman sitä, että tässä on muutama päivä tullut kuitenkin, voisi sanoa, että vähän niin kuin lepo- ja luppoaikaa, harjoitteluaikaa, että millä tavalla joku voisi käydä? No, me tehtiin, eikä huilattiin hyvin ja sitten 2000 niin laadukasta ja laadukasta treeniä. Siitä kautta sitten saatiin se koko ajan peli. Ja treenaan sen kautta. Kiitoksia. Lehdistöllä kysyttävää palkituille. Ei ole, kiitoksia teille. Päästetään sitten ääneen pelijohtajat. Elikkä Jyrki Valle, IPM:n pelijohtajana, minkälainen maku jäi tästä ottelusta? No tossa mitä Tume sanoo, että eka jakso oli just sitä, kaveri meni johtoon ja tultiin tasoihin. Ja aika monta kertaa aikaisemminkin tänä kautta käydään, että sitten se viimeinen vuoro on kiinni. Siitä se niin sitten jää se viimeinen silloin soittamatta. Se harvittaa. Tuomas, tuossa viittasi pieneen loukkaantumissumaan, eli minkälainen tilanne teillä on joukkue tänään? No joo, meillähän jäi nyt tuo Hyötyläisen Konsta ja Matu Juuso jäädä kotiin tältä reissulta. Ja Teemulla nyt sitten tuli valtava ramppi tuossa noin ja isot lihakset, niin ne ei hetkessä suvahtaa siitä, että tuossa mitä juttelin, niin ei siinä varmaan mitään pahempaa käynyt, mutta oli kova krampi. Vastavallainen loukkaantumissuma tietenkin kotijoukkueella. Onneksi se on hieman takana päin, jos Lapakoski, minkälaista ajatusta tämä kyllä ei peli herää? No tietysti ensinnä se, että 3 pistettä, niin se lämmittää todella paljon. Ja tänään tuli virheitä, mutta silti tämä oli ehjin peli meitä tähän mennessä koko kesänä. Siellä tuli vähän räpylästä ja oltiin vähän huolimattomia, mutta niin siltikin niin hieno peli. Että meillä ekalla jaksolla oli sovittu, mihin hyökätään ja se toimi erittäin hyvin ja meidän keula pelasi kyllä tähän hienon pelin kokonaisuudessaan. Ja toinen jakso oli vähän ihkeämpää, mutta me saatiin hyvällä ulkopelillä kaverilla jäi vitonen lyömään ekan vuoron jälkeen ja sitten ne meni kyllä ohkaiselle, kun sitten vielä sattui tämä ikävä. Teemun ramppi, niin menivät kyllä aika ohkaiselle siinä sitten pelotuksen kanssa, niin pystyttiin hyvin kyllä sen jälkeen hakemaan ulkopeliä
peliä hienosti. Ja tunnetasoltaan tänään oli kyllä energinen meidän joukko, että siihen mä oon erittäin tiitoinen. Plus erittäin tiitoinen niin kyllä kotiyleisö, että hieno tunnelma ja tuota, niin pitkästä aikaa tuolla oli yläparvella, niin siellä huudettiin oikein, huudettiin porukkaa, niin hieno tunnelma ja hieno pesäpalo. Kaiken kaikkiaan sama huomio tehtiin tuossa jo tauon aikana ja Kari Haapakoski oli siinä mukana tässä tuumailemassa, että joukkueella oli hyvä ilme tänään. Oli kyllä jo, että varmasti osa syy on myös sillä, että oli todella raskas tuo viime viikko, että oli 8 päivää 5 peliä ja siinä oli sitten vähän vielä tuli tappioita, niin kyllä se ihmisluonne vaan on sellainen, että se väsy alkaa painaa ja sitten kun ei oikein tule onnistumisia, niin se menee vähän nuhaseksi se touhu. Ja nyt levättiin ja sitten saatiin myös pitkästä aikaa keskiviikkona oikein harjoitella oikein kunnolla, niin ilmeiltä oli kyllä tänään joukkoja oli energiaa. Jyrki Valle, teillä sitten matka jatkuu huomenna Kempeleeseen, minkälaisilla mietteillä huomenna lähdetään kirjan kautta? Tai itse asiassa tänään mennään jo sinne. No kyllähän Pekan tietysti katsotaan, mikä on joukkueen kunto ja siitä lähdetään rakentamaan. Kiitoksia. Kiitoksia. Osko Lehtistöllä kysyttävää? Kiitos. Ilmeisesti ei mitään erikoisempaa. Voidaan katsoa, että lehtitilaisuus on päättynyt. Kiitoksia teille, filiotajat, ja oikein hyvää kotimatkaa myöskin, taikka matkailla.